Hei kaikille, minä olen Auli ja tuon teille nyt tervehdyksen peräpuusta taaperoiden talvilorukorttien myötä. Tässä lorukorttisarjassa on 10 suloista talviaiheista lorukorttia ja nämä soveltuvat erityisesti kaikista pienimmille lapsille. Lorut ovat riittävän lyhyitä ja helppoja ja niitä voi leikkiä ihan niitä lorun sanoja mukaillen. Aiheet ovat lapsia kiinnostavia talvisia perinteisiä aiheita. Lumiukko, pulkkailu, lumisade, pikkulinnut, metsän eläimet ja niin edelleen. Nämä kortit ovat A6-kokoisia, postikortin kokoisia ja ne voi halutessa leikata muotoon. Nämä lorut on erityisesti tehty ajatellen, että ne voi sanoja mukaille leikkiä. Esimerkiksi tämä lumiukko-lorun voisi leikkiä niin, että suuren suuri lumiukko hyvän paikan saa, ympärillä pehmeä ja luminen on maa. Kauniit nappisilmät kutsuu meitä mukaan, lumiukon leikeissä yksin ei jää kukaan. Ja näin kaikki nämä lorut voi ihan lorun sanoja mukaillen leikkiä lasten kanssa. Lorukorttien myötä voi myös johdattaa lapsia erilaisiin talvisiin aiheisiin, maalaamaan, askartelemaan, liikkumaan. Kuvia on ihana myös pelkästään tutkia lasten kanssa ja keskustella niiden pohjalta erilaisista talvisista aiheista. Ja tähän lorukorttisarjaan on tehty myös yhteensopiva tehtäväsetti. Ja tässä tehtäväsetissä on helppoja ensitehtäviä ja toiminnallisia ideoita talvisilla aiheilla. Mukavaa talvea kaikille ja luetaan lapsille loruja.